Ido tietää, mitä asentaja tarvitsee. Tässä videossa näet Idon seinä-WC-istuinten uudistuneen valikoiman. Seinä-WC-istuimiin on saatavilla useita eri istuinkansia, jotka tilataan erikseen. Seinään asennettavissa WC-istuimissa on kaikki Idon tutut ominaisuudet. Rimfree-teknologia, patentoitu kestävä Ido Smart-lasite sekä irrotettava istuinkansi, joka helpottaa puhdistusta. Kaikkien 4 WC-istuimen asennus onnistuu vaivattomasti, jotta voit tehdä työsi mahdollisimman hyvin ja tehokkaasti. Asennus on helppoa ja istuimet sopivat täydellisesti Geberitin Duofix Sigma ja Omega seinä-WC-elementtien kanssa. WC-istuimet huuhtelevat tehokkaasti myös pienellä vesimäärällä, 4 tai jopa 2 litralla. Paikallinen tuotanto Tammisaaressa takaa WC-istuinten nopean ja varman toimituksen tehtaalta asiakkaalle. Ympäristövaikutusten laskentaa varten on saatavana EPD-selosteet Idon WC-istuimille ja Geberitin huuhtelusäiliöille. Ja kuten aina, tekninen tukemme auttaa puhelimitse tai viestillä, jos eteen tulee haaste. Tutustu Ido Glow Classic, Style, Modern ja Art WC-istuimiin osoitteessa www.ido.fi. Työn iloa!